Kyllä. Wow. Suomalainen polkupyörätuotanto on enää muutaman yrityksen varassa. Helkama. Velox tekee pyöriä Hangossa. Muutama pienempi merkki taistelee kiinalaista massatuotantoa vastaan. Mutta aluskasvillisuudessa muhii uusia yrittäjiä. Polkupyörä sai nykymuotonsa jo 150 vuotta sitten. Moottorikulkuneuvot meinasivat ajaa kokonaan ohi. Mutta esimerkiksi halu kuntoiluun on nostanut työmatkapyöräilijät satulaan. Tänne urbaaniin ympäristöön fillari on tehnyt vahvan paluun muun muassa tämän porukan ansiosta. Pelago-pyörämerkin kokoonpanolinja lähtee lounaalle Helsingin Länsisataman verstaalta. Vanhojen pyörien tuunailusta lähtenyt polkupyörätehtailu perustuu ideaan vähemmän on enemmän. No me haluttiin ehkä lähteä pelkistämään sitä, mihin pyöräkulttuuri on mennyt viime vuosina. Nyt on tullut paljon tämmöisiä sporttisia hybrideitä ja niitä on haluttu sitten myydä vähän niin kuin ohi sen tarpeen ihmisille, että yleensä kaupungissa niin pärjää yhdellä tai kolmella vaihteella ensinnäkin ja tuoda vähän sitä niin kuin yksinkertaista filosofiaa. 1500 pyörää vuodessa tuottava yhtiö etsii kasvua niin kotimaasta kuin viennistäkin. No kyllä me haluttaisiin nähdä, että yhä useampi ihminen kokee sen järkevänä vaihtoehtona, niin kuin sanotaan tämmöisen lyhyen matkan autoilulle, jolloin me nähdään, että siellä on potentiaalia myös niin kuin edelleen kasvaa niin kuin pyörän markkina kokonaisuudessaan. Että me ei nähdä, että tämä olisi jäämässä mitenkään tähän, että me halutaan houkutella enemmän uusia asiakkaita, että semmoisia ihmisiä, jotka ei ole 10-15 vuoteen pyöräillyt. Tähän toimii sateessakin. Eli perusasiat on kohdallaan, mutta entäs sitten jos reisistä loppuu puhti? Voimalaitosinsinööri Harri Honkanen kyllästyi hikoilemaan työmatkallaan tavallisen polkupyörän selässä. Sitten jossain vaiheessa huomasin, että sähkö olisi mukava apu siinä ja silloin alkoi tulee jo sähköfillareita. No miksei sulle sitten kaupan sähköfillari kelvannut? No mä sillä ajelin muutaman vuoden, mutta tekniikan ihmisen pitää tietysti sitten rakentaa oma hiukan parempia. Mä en myöskään tykännyt niistä kaupan fillareiden muotoilusta, koska kun vanhoja moottoripyöriä katsoo, niin niissä se muotoilu oli jo valmiina oikeanlainen. Meillä on ensioveto ja toisioveto. Ja moottorihan on täällä ja siinä on vapaa-ratas, jolloin me voidaan käyttää tätä ihan kuin normaali fillaria. Eli sieltä ei tule lisävastusta, toisin kuin jos meillä olisi napamoottori. Harikamekaanikko J.V. Heikkilä suunnittelee osia ja kokoaa ne ajokuntoon. Ensin oli se, että tehdään vaan 20 pyörää, mutta toivottavasti se rajapyykki menee rikki tänä kesänä. Ja sen jälkeen lisää, toiset 20. Käsityönä syntyvät sähköpyörät ovat kalliita, 3 000–5 000 euroon. Mutta huomio on taattu ja kyyti rivakkaa. Isolla akulla etenee polkuinnosta riippuen 50 jopa 100 kilometriin saakka. Tuolla on moottori, täällä on akku, mutta mistä tää sitten ladataan? No lataus tapahtuu luonnollisesti. Viehtymys moottoripyöräilyn alkumaileihin yhdistettynä nykymateriaalien osaamiseen on poikinut myös tyylinmukaiset suojavarusteet. Siitä vaan kokeilemaan. Mahtuuko korvatkin? Kyllä. Korvat mahtuu. Mahtavaa. Joo. No mitä tästä nyt pitää tietää? No ajetaan ihan niin kuin normaalia polkupyörää. Nyt meillä on ketjun suojusta. Laita puntti ensin sukan sisään. No niin. Sitten jos haluaa lisätehoa, tosta virrat päälle ja tosta kun kääntää, niin alkaa tapahtua. Siitä vaan kokeilemaan. Kaikki oppii saman tien. Sanotaan, että polkupyöräily on sellainen, että sitä ei unohda koskaan, mutta en tiedä tästä sähköpyöräilystä. Toivottakaa onnea matkaan. Woohoo! Järkyttävä hieno peli. Tuntuu hyvältä. Kyllä. No niin.
Minna on himofillaristi. Haluaisitko tuommoisen sähköpyörän? Haluaisin, se olisi ihanaa. Mä pyöräilen nyt niin paljon ja sitten vielä kun meiltä menee sinne Hämeentien päähän ylä- ja alamäkeä koko ajan, niin kyllä mä tollasen, varsinkin niissä ylämäissä vähän haluaisin. Sä oot tunnettu kaupungilla, että sä oot tyylikäs pyöräilijä. Aivan ihanaa. Viiletät mustalla pyörälläsi siellä ja korkkarit jalassakin. Mikä se on se sun pyöräilijätyyli sitten? Korkokengät aina? Korkokengät? Joo. Aina. Mä en omista lenkkareita. Joo. Ja sitten kypärä, kampaus, miten tämä yhdistelmä kaupungissa nyt kun on pitkä tukka, se toimii, mutta siis silloin kun mulla oli lyhyt tukka ja kihara, niin ei voinut käyttää kypärää. Ei voinut vaan. Tyyli ennen turvallisuutta. Kyllä. No mites nyt sataa, tuulee, syksy inhottavat kelit, niin tuulipukua päälle vai? Taksi. Siis et voi pyöräillä edes tuulipuvussa. Niin. En mä, mutta kyllä mä pyöräilen. Siis mulla on hieno tyylikäs Nanson sadetakki. Joo. Että kyllä mä sadetakki päällä pyöräilen. Okei. Niin. No mutta pyöräilijät on vähän semmoista torasta väkeä muutenkin, niin ei meinata sopia samoille pyöräteille. Mikä sinua ärsyttää eniten muissa pyöräilijöissä? Ei mitään, paitsi sit, jotka pyöräilee todella kovaa, niin ne on musta pelottavia. Ei ne ärsytä, mutta ne pelottaa. Kun Maija Vilkkumaa sanoi, että sä oot mestari etuilija. Etuilet sen myös pyöräteillä. En tietenkään. Ei siellä mä annan nopeamman mennä ohi. Okei. No miten pitkään sun pyöräilykausi jatkuu sitten? Koko vuoden, jos ei ole sellaista lumimäärää kuin viime vuonna ja edellisinä vuosina. Että mä toivoisin, että tulisi vähän lumisempi kausi. Mutta talvirenkaat on pyörään. Ei. Kuka ne pyörän remontit hoitaa? Sä naapuri. Naapuri? Niin. Ei, Kumiluoti. Tuolla Flemingin kadulla. Terveisiä sinne. No niin. Kiitos Minna, kun kävit kylässä. Kiitoksia. Ja Carnage Carnage. ja Minna Villateatterissa Helsingissä huomenna. Huomenna lisää myös nuorisosta nyt, kun vieraaksi tulee professori Heikki Hilmo. Luvassa myös raportti Miina Äkkijyrkän Voimasonnin vaativasta matkasta halki Etelä-Suomen Haminasta Hyrsylän mutkaan. Ja koko Voimasonnin muuttohan alkoi PS:stä puoli vuotta sitten. Pysykää tiellä, sonnit ja ammut.